Unisportin kattoon kääntyvän koripallokorin peliasentoon laskeminen aloitetaan kääntämällä avainkytkintä vastapäivään. Kun korin runkopalkit asettuvat samansuuntaisiksi kori on ylemmässä peliasennossa, kori on tällöin 305 cm korkeudella. Oikean korkeuden voi varmistaa tarkistamalla, että korikehyksen kiinnike osuu pystypalkin ruuviin. Kun avainta käännetään lisää, kori laskeutuu alempaan peliasentoon. Kun korikehyksen kiinnike osuu tukipalkkiin, kori on alemmassa peliasennossa 260 cm korkeudessa. Kori nostetaan takaisin säilytysasentoon kääntämällä avainta myötäpäivään, kunnes kori pysähtyy yläasentoon. Huomioithan, että jos koria lasketaan ja nostetaan useamman kerran peräkkäin, saattaa moottori ylikuumentua ja pysähtyä. Moottori alkaa jäähdyttyään toimia uudelleen automaattisesti.